Morjes! Taas on tullut, kuulkaas ihmiset, lastensuojeluilmoitus. Tällä kertaa lastensuojeluilmoitus on tehty anonyymisti, jossa kerrotaan, että viheraho on ollut kännissä ja lapsi itkee, sun muuta. Sitten toinen ilmoitus on yllätys, yllätys. Tää on hauska juttu. Lahden lastensuojeluun. Siellä on kuulemma palautelomake jossain, en tiedä missä. Mutta siellä on palautelomake, minne voi kirjoittaa ilmoittajan nimi. Siihen on kirjoitettu Pasi Viheraho. Sitten tapaus, että olen alkoholiongelmainen, olen aina humalassa, enkä pysty ostamaan Viljolle ruokaa. Eli siis siellä lukee, että Viljolla ei ole ruokaa. Ja nyt sitten tilanne on se, että joka ikinen lastensuojeluilmoitus tutkitaan. Laki on sellainen, että jos joku kirjoittaa sinne lastensuojelupalautteeseen ihan mitä vaan, niin se on aina tutkittava. Mun mielestä laki on tässä kohtaa kyllä ihan oikeasti virheellinen ja kaikin niin, ja sitten vielä mä käytän huumeitakin. Ja nyt sitten tilanne on tämä, että aina kun sinne lastensuojelulomakkeeseen jotain kirjoitetaan, niin sitä pitää tutkia. Ja nyt mun pitää lähteä käymään jossain keskusteluhetkisessä, mikä mun mielestä on ihan turhaa. Mutta sinä, rakas ilmoittaja, kuka siellä tällaista skeidaa teet, niin lupaan sinulle, että jokaisesta ilmoituksesta teen rikostutkintapyynnön. Jokaisesta ilmoituksesta, mitä teette, teen rikosilmoituksen. Älkää rasittako lastensuojelu ihan oikeasti tällaisilla asioilla. Ei mulla tässä taas muuta. Morjes!